Jumalan armo on ilmaantunut pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa meitä odottaessamme autuaallisen toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen kirkkauden ilmestymistä. Tiitus 2, jakeet 11-13. Herran tulemus on lähellä, Jaakob sanoo. Jaakob toki viittaa tässä Kristuksen toiseen tulemukseen. Mutta mitä vertauskuvallisesti voidaan löytää siitä, mitä liittyy autuaaliseen toivoomme Herrassa Jeesuksessa, Kristuksessa, meille armonajan kristityille, niin tässä eräässä päivän sanassa on siihen hyvin merkittävää sanottavaa. Mikä on siis syynä siihen, että Herran tulemisen ajatus niin vähän meitä askarruttaa? Mikä on syynä siihen, että kun tämä ajatus paljon pienemmistä ulkonaisista seikoista johtuen kuitenkin oli elävä, vaikuttava ja yleinen ensimmäisissä kristityissä, se on nyt tällaisten ajanmerkkien näyttäytyessä kuin meidänkin päivinämme on meille vieras, melkein hävinnyt meidän piiristämme, meidän sydämistämme, meidän keskusteluistamme ja hengellisistä esityksistämme. Emme kiellä, että me sangen yleisesti pysymme opissa Herran tulemuksesta, sikäli kuin se on uskonkappale, mutta siitä ei seuraa, että sama Kristuksen tuleminen on meidän toivonamme. Me emme kysy, uskotko sinä, että Herra tulee, vaan elätkö sinä toivossa hänen tulemuksensa todellisessa odotuksessa. Harvat meidän joukostamme voivat vastata tähän kysymykseen kyllä. Jos niin olisi, että kaikki uskovaiset eläisivät ja vaeltaisivat toivossa ja meidän kirkastetun Herramme tulemuksen odotuksessa, näkyisi tämä toivo enemmän meidän saarnoissamme, meidän kristillisissä keskusteluissamme, meidän koko elämässämme. Silloin eivät kaikenlaiset uskontunnustukset, usein epäraamatulliset opit kirkon tulevaisuudesta ja vainajien tilasta voisi hiipiä keskuuteemme. Mutta me tulemme jälleen tähän kysymykseen, mikä on syynä siihen, että ajatus Herran tulemuksesta on meille vieras, vieläpä melkein vastenmielinen, kun se sen sijaan oli elävä, rakas ja vaikuttava ensimmäisten kristittyjen sydämissä. Se ei varmaankaan ole mikään hyvä merkki. Jokainen toivo edellyttää toivomusta, ja jokaisella toivomuksella on juurensa siinä, mitä me rakastamme. Jos me nyt todellakin toivoisimme ja ikävöisimme Herran tulemuksen päivää, jolloin kaikki uskon hämäryys, kaikki heikkous, kaikki synti, kaikki uskottomuus rakasta vapahtajamme kohtaan loppuu, ja me saamme omistaa hänet aivan samoin kuin hän on meidät omistanut, nähdä hänet sellaisena kuin hän on ja tulla hänen kaltaisikseen. Jos me todella toivoisimme tätä hänen ilmestymistään, me iloiten ajattelisimme ja tutkisimme sitä, minkä perusteella voi autuasti toivoa tuon ikävöidyn päivän tuloa. Siis jos me olisimme hengellisempiä mieleltämme, enemmän rakastaisimme vapahtajaamme ja kaipaisimme sitä, mitä rakkaus aina kaipaa, nimittäin saada niin kokonaan liittyä häneen, että koko epävarmuus ja kaikki välimatkat katoaisivat, me myös eläisimme enemmän toivossa. Sen tähden me näemme tässä aina myös suuren eron kristittyjen välillä. On niitä, jotka ottavat Jumalan sanan vakavasti sydämeensä, jotka elävät hartaassa parannuksen harjoituksessa Jumalan edessä ja sen uskon harjoituksessa, joka meillä on Herraamme Jeesukseen Kristukseen. Jumalisuuden henki valvoo joka hetki koko heidän olemustansa, sen tähden synti ei jää nuhtelematta, vaan tunnetaan kipeästi ja silloin myös armo Kristuksessa on kallis ja tärkeä. Mutta synnin tähden myös usein verhottu ja kätketty heidän silmiltänsä. Katso, sellaisille on Herramme Kristuksen ihanassa tulemuksessa ja autuassa toivossa rakas tutkistelemisen aihe, elävä toivo. He odottavat hartaasti kaivaten sitä päivää, jolloin raskas sumu, joka täällä verhoaa ja peittää heidän uskonsa, iankaikkisesti poistuu Herran ihanuuden ilmestyessä, jolloin he näkevät ystävänsä ja vapahtajansa, johon ovat täällä uskoneet, jonka kanssa he ovat puhuneet ja joka on heitä johtanut. Vaikkeivät he ole häntä nähneetkään, jolloin he kerrankin saavat iankaikkisesti nauttia sitä, mitä he ovat täällä turhaan etsineet. Nimittäin täydellistä selvyyttä, täyttä varmuutta, vapahtajan tuntuvaa läsnäoloa.
jolloin he sen lisäksi ovat iankaikkisesti päässeet pahasta lihasta, joka täällä aina paljon aiheutti syntiä, heikkoutta, ahdistusta, päässeet siitä ja ovat iankaikkisesti vapaat pahan vihollisen palavista nuolista. Jos me nyt olisimme enemmän kuolleet pois maailmasta ja tästä näkyvästä ja meidän elämämme ja ilomme olisi ainoastaan Jumalassa, totisesti olisi tämä autuas toivo meidän sydämellämme. Mutta missä sydän on jaettu, missä se on toisten ehkäpä itsessään viattomien ja hyvien asioiden valtaama, sinne ei tämä taivaallisen yljän kaipaus pääse. Ja sellainen elämä ei voi olla oikein tervettä, koska se ei sovi yhteen sanan ja ensimmäisten kristittyjen mielialan kanssa. Mutta meillä on yhdyskuntamme taivaissa. Paavali sanoo, mistä me myös odotamme Herramme Jeesusta Kristusta vapahtajaksi, joka on muuttava meidän alennustilamme ruumiin kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi sillä voimalla, jolla hän myös voi tehdä kaikki itsellensä alamaisiksi. Ja hän kehoittaa, jos te siis olette herätetyt Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, jossa Kristus on, istuen Jumalan oikealla puolella. Olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Sillä te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä, Kristuksen kanssa Jumalassa. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Oi, että me ottaisimme enemmän varteen tämän Kristuksen ja hänen apostoliensa opin Herran tulemuksesta ja kristittyjen autuuden toivosta. Sain kodin mä tuolla ylhäällä, siis sinne haluan, kun päälle maanen kuulukkaan, vain hetken vaellan. Ei maahan kiinny henkeni, vaan yhä kaipailen. Mä luokse oman heimoni ja rakkaan Jeesuksen. Sain kotimaan mä autuaan, kun kuulin tiedon sen. Hän verellään jo elämään mun osti syntisen. Kun tunnen Herran Jeesuksen, en ole koditon. Mun perintöni iäinen, uusi Jerusalem on. Niin olkoon. Aamen.